No, tänään on maanantai 28. päivä huhtikuuta 1997 ja täällä Jazzet Pop-arkistossa on haastateltavana Heikki Laurila. Tervetuloa. Kiitos. No niin, aloitetaan tämmöistä perusasioista, että milloin ja missä olet syntynyt ja onko sun vanhemmilla ollut jotain tämmöistä musiikkitaustaa, joka on vaikuttanut sinuunkin? Joo, 15. päivä toukokuuta 34 Kouvolassa. Syntymätiedot ja vanhemmat toki molemmat, me isä oli amatöörimuusikko, ihan hän soitti rumpuja tanssiyhtyössä ja oli innokas laulaja, tämmöinen troubadour-tyyppinen. Ja äiti myöskin ei soittanut mitään, mutta oli kuitenkin siis, meillä musisoitin jo perheessä ja suvussa varsinkin. Meidän perhehän laukesi sitten, mä olin jotain siinä kymmenkunta ikäinen, niin äiti ja isä erosi, että meillä ei ole sillä niin perheen semmoista perhemusisointuja ollut, mutta kuitenkin just suku oli hyvinkin vilkasta musiikillisesti ja siinä 5-6-vuotiaana isä opetti soittamaan mandoliinilla semmoisia sen ajan tärkeitä kappaleita kuin joku Tähtilipun alla ja kaikki Carmen Sylvat ja kaikki nämä tämmöiset vanhat valsit, jotka nyt oli. Joo. Eli mandoliini oli sun ensimmäinen? Mandoliini ensimmäinen, soitin näin, että mä tietoisesti tiedän. Olemme saattanut jotain räplätä sitten muutakin aikaisemmin, mutta se on niin kuin ihan semmoinen, että siitä se lähti. Ja joo, se on mulla edelleen siis soittimena. Se on mun ehdottomasti eniten käytetty sivusoitin, jos ajatellaan, että kitara on pääsoitin. Niin, kitara on sun pääsoitin. Joo, kuitenkin. Mutta mandoliini mä soitan edelleen ihan todella paljon. Nyt varsinkin viime aikoina operassa on ollut esimerkiksi semmoisia teoksia Mozartin ja muita, joissa mandoliini on käytetty ja käytetään jatkuvasti. Se on nyt sitten seurannut tämän kaiken. Koko elämän. Kyllä, koko elämän mukana. Joo. Sen mä nyt oikeastaan tuossa osaa muuta. Isä todellakin ihan jälkeen, että opetti silloin tähän, opetti suoraan kertoa, miten kappale menee. Ja se oli Kuningaskulkureiden, se on mun vakaa käsitys, että se oli mun ensimmäinen, siis Rombergin operetistin, mistä se nyt onkaan, Erämaalausta taitaa olla. Niin se oli ihan ensimmäinen ja sitten just näitä kaikkia. Joo. No missä vaiheessa sitten, niin kuin sä sanoit, että isä opetti sulle, niin tuliko sulle sitten myöhemmin semmoista, että sä olisit itse halunnut opetella jotain muutakin? Joo, siis senhän mä oon tehnyt. Niin, kyllä siis tiedän. Todellakin, että mä oon itse opiskellut, mutta mä tarkoitan just toi alkuvaihe oli semmoinen, että siellä, joo, siinä hän sitten myöskin vähän pyrki opettamaan ihan tuommoista teoria-asiaakin, nuotteja vähän, mutta se oli hyvin, se jäi hyvin vähille. Että kyllä mä oon sen kaiken sitten joutunut itse niin kuin opiskelemaan. Mä soitin monia erilaisia soittimia siihen 15-vuotiaaseen asti, jolloin mä sain kitaran. Aha. Et silloin se oli 49 ilmeisesti, siinä vuonna mä täytin 15, menin opparin viidennelle eli teiniluokille. Joo. Silloin mä sain ensimmäinen, tai siis kitaran, ja sekin tapahtui niin, että isä oli antanut mulle, tai siis mä olin saanut pitää sitä hänen mandoliinia, vaikka hän muutti pois kotoa. Ja sitten mä soitin suvussa, oli kaikenlaisia ihmeellisiä soittimia. Yhdessä vaiheessa mulla oli viulukin varmaan vuoden verran, mutta ei mulla ajan ollut siihen niin paljon jaksoa. Ja sitten semmoista orkesteriksylofonia, semmoista puukoskettimilla oikein semmoista, jota nykyään ei enää käytetäkään tietysti. Ja mitä kaikkea, kolmiriminen hanuri oli yhdessä vaiheessa, mutta sitten 15-vuotiaana tosiaan isä, aika edistyksellistä siihen aikaan, hän niin kuin oivalsi, että kitara oli semmoinen säästysinstrumentti hänen lauluilleen, niin hän hankki teetti yhdellä kaverillaan kitaran ja rupesi opiskelemaan sitä kirjekurssin avulla. Ja. Mutta sitten hänellä ei niin kuin riittänyt jaksoa kuitenkaan. Niin, että ei ollut niin paljon innostusta. Ja sen kesken, ja sitten hän niin kuin houkutteli mua, että mitä jos vaihdetaan, että anna se maniska pois ja saat tämän kitaran. Joo. Ei mulla ole mitään väliä. Joo, ja sitten sä rupesit opettelemaan. Se sattuikin onnekkaaseen väliin kyllä silloin, joo, 49. Ja ne oli ensimmäiset oppikirjat, oli nämä, siis mikä niitä sanottiin, semmoista kirjekursseja tai jotain tämmöisiä. Ai joo, että niitä oli monelta alueelta, mutta myöskin musiikista. Sieltä tuli aina
uusia tehtäviä ja uusia sointumerkkejä. Ja joo, ja piti harjoitella sitten juh, ja tietyt kotitehtävät tehdä. Ja... Se oli semmoista määrätynlaista ohjattua itse etäopiskelua. Joo. Et siitä lähti kitaransoitto ja siellä se olikin sitten menoa. Asuitko silloin vielä Kouvolassa? Joo. Ja tota, ihan muutama kuukauden kuluttua mä olin hyvin siis innokas harjoittelija. Joo. Ehdottomasti ja halusin niin kuin päästä siinä hommasta. Tai oppia, ei mulla ollut mitään määrää päättä, ei se ollut määrätietoista muuten kuin se, että mä halusin oppia tämän soittimen hallintaa. Ja tota, siinä parin kolmen varmaan kuukauden, voi olla 4-5 kuukautta, okei, mutta saman vuoden aikana mä olin sitten ensimmäisen kerran jo teinihipoissa soittamassa. Siellähän aina koulusta kerättiin mitä ihmeellisimpiä bändejä. No, muistatko, mikä oli ensimmäinen kokoonpanosta? Ei, en sillä lailla. Mä mietin sitä just tuossa tullessa. Mä muistan joku esimerkiksi hirveän pitkäaikainen oopperan konserttimestari Arvo Saaristo oli samassa koulussa mua pari luokkaa ylempää. Hän soitti silloin jo viulua. Joo. Ja hän soitti myöskin kevyttä musiikkia jo kouluaikana, vaikka oli ehdottomasti niin kuin vakavaa musiikkiin orientoitunut pääasiassa ja opiskeli. Mm-hmm. Sen mä muistan, että hän oli mukana. Me asuttiin vielä naapureina, että meillä oli niin kuin, että me musisoitiin hänen kanssaan jonkun verran ihan siinä alkuvaiheessa. Ja, mutta en uskalla mennä sanoa yhtään. Siinä oli niin ihmeellisiä, että siellä oli varmaan jolla okariinokin. Se oli semmoista. Siinä nyt niin kuin jotain mukaan soiteltiin. No. Luokkakaverille ja muille kavereille, jotka sitten tanssivat ja räpärsivät. Ne on kuitenkin ne ihan ekat. Joo. Oikeastaan se alkuvaihe. Ja sitten aika pian siitä oli semmoinen kvartetti. Matti Lavi oli nimeltään semmoinen rumpalipoika, jolla oli hänen veljensä Paavo soitti hanuria. Siinä saattoi olla ihan sitten bassokin ja kitara. No juu, se on joka tapauksessa sitten ensimmäinen semmoinen, mikä olisi niin kuin vähän ammattimaisempaan tanssiorkesteriin viittava. Meillä oli oikein teetettiin puvut ja sitten oli nuottitelineet, missä luki. Ja tota, se oliko oli se sun omalla nimelläsi? Ei, se oli hyvin erikoinen. Se oli Niemelän Quintet, mikä se Niemelän etunimi voi olla, Veikko Niemelän Quintet tai joo. Mutta tuota, siinä oli kaksi, ne oli armeijan soittajia, tämä vanhempia kavereita, tai tämä toinen oli vanhempi kaveri, tämä kaverimestari. Hän soitti alttosaksofonia ja esklarinettia, siis aivan ihmeellinen ajatus tanssibändi. Ja sitten toinen kaveri soitti trumpettia, vinnätisti semmoista sweet trumpettia. Ja sitten oli hanuri, rummut ja mä soitin akustista komppikitaraa. Siinä ei ollut bassoa ollenkaan esimerkiksi siinä kokoonpanossa. Aika. Joo, hyvin erikoinen ja sillä tehtiin, se oli hetken aikaa, ei se oli Olavi Niemelä, anteeksi, hetken aikaa hyvin suosittu bändi. Me kierrettiin sitten siinä alkuvaiheessa, mentiin bussilla lähipaikkakunnille ja lavoille ja taloille, mitä nyt siinä oli pieniä. No, oliko teillä paljon keikkoja silloin siellä? Ei, se oli semmoista viikonloppuisin. Joo. Se on oikeastaan, siihen aikaan se oli vähän, ei... Ja kai silloin on oikein paljon ollut semmoisia ihan ammattimändejä, jotka olisi pelkästään soittanut, ihan niin kuin ollut pelkästään niiden keikkojen varassa. Et se, kyllä se tahtoi yleensä olla, että kaikilla oli joku homma tai opiskelija tietenkin. Oli niin, en sä ollut vielä koulussa silloin. Ja... Juu, totta kai. Ja sitten että se oli se viikonloppu tansseja käytetty. Joo. Se oli pääasiassa homma. Joo. Mitä nyt sitten tosiaan koulun kommentteja tai jotain oli. No minkälaista musiikkia te soititte? Oliko se tämmöistä jatsahtavaa? No, tämä oli oikeastaan, sekin oli siinä aivan ihmeellistä, että he tilasivat Amerikasta tämmöisiä niin kuin isojen bändien tai tämmöisiä kompakteja arreja, joita nyt voi soittaa pienelläkin. Ja siitä niitä sovellettiin. Joo. Se oli tanssimusiikkia ihan. Joo. Ei siinä oikeastaan ollut jatsin. Se ei ollut siinä bändissä mikään olennainen osa, mutta sitä just tämä kouluhomma oli kyllä lähinnä, että se tähtäisi jo. Sitten meillä oli semmoinen kvartetti, jolla me sitten, joka olikin aika merkittävä siinä mielessä, että me sitten vuonna 1953 käytiin täällä orkesterikilpailuissa ja täällä Helsingissä siis. Mm-hmm. Ja siinä meidän yhtyeellä me jäätiin viimeiseksi siinä sarjassa, se miten se nyt oli, se oli, niin me oltiin kaikki
Eikö se varmaan puoliammattilaisten sarja oli jo, nämä olivat semmoisia hassuja, Jukka varmaan muistaa hyvin niitä joo. kilpailuja. Ja tuota, bändinä me jäätiin viimeiseksi, mutta mä voitin niin kuin solisti, siis soitti, eli kitaraa joo. tavallaan ensimmäisen palkinnon. Joo, mä muistan, mä oon nähnyt noita, katsonut vanhoja rytmilehtiä. Juu, niin, siellä, siellä just, joo, kyllä joo. sehän oli rytmilehden järjestelmä. Joo, kyllä. Palvelu. Joo, kyllä mä muistan. Ja tuota, se oli niinku semmoinen, joka toi mut tänne Helsingin tietoisuuteen. Joo. Silloin mä asuin Kouvolassa toki vielä ja me käytiin vaan toi kilpailu. Ja sitten sen, silloin siis Virtasen Raimon kvintetti voitti sinä vuonna sen sarjan. Ja hän sitten kiinnitti myöskin huomiota sillä, että hän pyysi myöhemmin, että Raimon kvintetin mukana mä tulin Helsinkiin sitten loppujen lopuksi. Sitten koulukäynyt loppuun. Ja. Niin ja juu, kouluhan jäi kesken. Se, ai sulla jäi no kesken. Se jäi. Eikä siinä oikeastaan, siihen oikeastaan mitään. Se on aivan turha ajatella sitä mitä vaan, mutta tuota, totta kai se olisi ollut aivan mahdollista ja järkevää käydä loppuun. Mutta se on usein käynyt. Mutta kun muutinkin tuli. Se vei sitten niin täysin, että mä tein, olin paikallisessa sanomalehdessä toimittajaharjoittelijana jo vuonna 52, eli silloin olympiakesänä. Joo. Ja sitten tuota konsernin johtoihmisiä, tai oli muun muassa kirjailija Onto Seppänen ja hänen poikansa Esko Seppänen, joka oli myöhemmin Kekkosen adjutanttikin. Hän oli innokas pianosoittaja ja meillä oli semmoinen kvartetti, sitten niin kuin semmoinen joo, niin enemmänkin, niin kuin, tai joksenkin me oltiin viintohimoisia niin kuin jatsikkareita ja soitettiin swingia nimenomaan. Joo. Ja swing-musiikki on se, millä, mikä oli meille kaikki kaikessa. Niin kuin nuorilla on, että se on se oma ja kaikki muu on, sitä ei ole. Joo. Sitä me soitettiin kovasti ja, tuota, ja se oli semmoinen, semmoinen vaihe, just, joka oikeastaan niin se, niin kuin, oli se jats oli semmoinen pääasia. Mm. Mutta sitten, sitten aika pian siinä 50-luvun alkupuolella, just se kolmen paikkeilla, neljän, mä soitin myöskin, me, siellä oli semmoinen erittäin suosittu semmoinen tanssiyhtiö, taisi olla sekstetti, kuusi meitä oli jo. Se oli hyvin tommoinen monipuolinen, se oli kolme kaveria, jotka kaikki, siis kolme, kolmella oli niin kuin hanuri myöskin tavallaan sivusoittimina tai yhdellä pääsoittimina ja soittiin paljon tangoa ja sitten latinalaista musiikkia. Hihat, röyhdöt ja kaikki vaihdettiin yksi tunti semmoiseen. Ja sitä sen aikaista tanssimusiikkia, joka paljolti, sehän paljolti perustaa 50-luvun tanssimusiikkiin, swingiin. Kyllä. Ehdottomasti. Joo. Et se oli sitä vaihetta, sitten pikkuhiljaa Helsinkiin. No missä vaiheessa tulit Helsinkiin? Se oli tuota, niin siis, hetkinen kun mä pääsin sotaväestä 55. Sitten 56 varmaan mä soitin jo ton Virtasen Raimon kanssa. Joo, siinä yhdessä vaiheessa mä olin yhden viikon kiertueen yhden helsinkiläisen bändin kanssa. Ja sillä kiertueella oli myöskin Virtasen Raimon silloinen vibrafonisti mukana. Ja se oli tämmönen linkki, joka jo lähti siitä 53 kilpailusta tavallaan. Mutta tuota, mä soitin aika pitkään Raimon kanssa niin, että mä asuin Kouvolassa, koska suuri osa Helsinkiä, oli kuitenkin. Niin, siis kaikki keikat kohdistuu Kymenlaaksoon siihen aikaan. Se oli kovin niin siinä mielessä semmoista aluetta, että mä ryppäsin sieltä vaan mukaan taas, niitä oltiin siinä lähellä. Ja sitten myöhemmin tietenkin myöskin matkustin junalla Helsinkiin tai johonkin Riimäällä, milloin missäkin oltiin. Mutta varmaan siinä 5-7 paikkeilla. Sitten pikkuhiljaa rupesin 5-7-8 ihan niin kuin vakinaisesti muuttamaan Helsinkiin, koska silloin ensimmäiset radio ja TV ja kaikki hommat, levyhommat on sieltä varmaan 57-58. Joo. Niin, että 40-vuotis taiteilijajuhlaa voisi pitää, jos jaksaisi. Mutta siinä vaiheessa ja sittenhän se lähti hyvin nopeasti se homma käyntiin. Joo. Tota, kun sä kerroit, että kun sä kävit armeijan, niin soititko armeijan aikana? Joo, kyllä mulla oli, mä muistan esimerkiksi, siis mulla oli semmoinen onnekas tilanne, että mä sain käydä sotaväen Kouvolassa, eli kotipaikalla. Joo. Sehän oli ilman muuta selvää, että siinä jo
tämä on. Se on se vanha totuus soittaa, että pystyy luistamaan perunateattereista. Justiinsa, joo. Tätä mä hain. Joo, kyllä. Bändi oli ilman muuta. Meitä oli, siellä kävi, siellä oli myöskin, siellä oli sitten yleensäkin sieltä, tosiaan nyt kun otit puheeksi, niin se silloinkin siellä esimerkiksi sillä kvartetilla, kun me soitettiin pitkin siellä, yksi semmoinen, missä usein käytiin, oli nämä klubit, nämä tehtaan klubit siinä, Kymitehtaan ja Kuusakosken kerhot, jotka piti hippoa, ja siellä oli aina pieni bändi. Siellä oli muun muassa tämmöinen kaveri kuin Tanin Rempo, eli Reijo Tani Kotkasta. Suuri legenda, oli sotaväessä Kouvolassa ennen mua, mutta kuitenkin me soitettiin yhdessä paljon. Nori kävi sitä Alomilla soittamassa meidän kanssa ja siellä oli monta muuta. Lehtisä Rauno oli yhdessä vaiheessa vähän ennen mua tietenkin, hänellä meillä on joku vuosikäyrä ja näin yhtäkkiä, mutta todellakin, että silloin joku, kun mä en ollut vielä sotaväessä, mutta sitten kun mä menin sinne, niin ilman muuta mulla oli laitteet mukana kitara, ja silloin oli jo sähkökitara olemassa mulla, sähkökitara, jonka tietysti bändin basisti, joka oli sähkömies, oli tehnyt siis tuon laitteen, tuon vahvistimen. Eli se oli itse rakennettu? Joo, hyvin visusti ja se toimi enimmäkseen. Joskus tietenkin tuli vaan savua. No joo. Ja sitten oli kyllä mä ihan joka vaiheessa, mä olin Utissa muutama kilometri Kouvolasta, olin koulussa sinne, mä vein muista vielä, ei kun äiti muori toi fillarilla mulle kitara ja vahvistimen Tarakalla, se oli joku 90. Ja siellä oli myöskin, totta kai joka paikassa on aina myöskin soittajia näissä kouluvaiheissa, tai siis armeijavaiheessa. Ja myöhemmin sitten Haminassa lukossa, niin siellä oli ilman muuta myöskin, että mä muistan mä sen itse raahasin kaikkien muiden kamojen mukana sitten junassa ja bussissa, millä ne mentiinkään junalla kai Kouvolasta. Ja sieltä mä kävin ihan siis tanssikeikoilla myöskin viikonloppuisin. Että sitten oli kuitenkin semmoista, oltiin iltalomia ja... Joo, ja niitä iltalomia justiin, niitähän me soittajat tietysti, me hankittiin niitä soittamalla upseerikerholla. Niin. Että se oli aina selvää, että eihän me siitä mitään korvausta saatu, mutta siellä oli helppo sitten loppuvaiheessa, että viikonloppuna pitäisi päästä. Juu, totta kai. Se oli, tää oli semmoista kohtuullista luistamista mun mielestä monista asioista. Mutta se tuli niin kuin luontaisetuna siitä soittopäivästä. Joo. No elikkä sä tulit silloin sitten 50-luvun loppupuolella niin, Helsinkiin. Loppupuoli alkoi olla jo sitten aikamoista. Raimon Virtasen bändi oli, sitä kesti monta vuotta, me tehtiin paljon radiolle. Ja televisiolle silloin tosiaan TV, ei kun se oli testtelevisio, joo, se alkuvaihe. Joo. Niin kuin kakkosen edeltä ja silloin ratakalulla. Ja mä muistan, että mä oon ensimmäisen kerran, mitä mä oon televisioon soittanut, se on varmaan 7 tai 8, mutta se voi saattaa olla jopa 5-7, oli se lähetysyksikkö, joka on semmoinen pieni aumakattoinen talo siinä nykyisen ison Pasilan, sen ison TV-radiokompleksin keskellä, semmoinen pieni talo. Siinä tehtiin ekoja TV-ohjelmia, siellä oli semmoisia pieniä lokeroita, missä oli oma lavastus ja sieltä aina sitten siirtyi kamera toiseen. Ihan tämmöinen muistikuva on, että siinä ne oli ekoja. Ja Raimon kanssa tosiaan aika pitkään, että me tehtiin sitä normaalia, nehän oli, pojathan oli, se oli alun pitäen kai lähtenytkin se Raimon bändi siitä, että ne oli kauppakorkean opiskelijoita. Joo, kyllä. Joo. Sitten osa valmistui silloin, osa oli vielä opiskelemassa ja nyt se oli sitten lähinnä viikonloppukeikkoja, mitä reissattiin pitkin. Niin kuin siihen aikaan tapana oli. Ja. Mutta sitten alkoi niin kuin tuntua siltä, että voisi lähteä, tai tuli mahdollisuus lähteä niin kuin ammattibändi, joka oli Onni Gideonin orkesteri silloin. Aha. Ja se on ehkä 59-60 paikkaa siinä meillä. Ja Onnin bändihän nyt oli toki ammattilainen, että me tehtiin sitä pitkiä. Linnanmäellä soitettiin yksi kesä ihan siis melkein joka ilta. Ja tämmösiä. Ja mitä sitten siinä vaiheessa alkoi sitten myöskin välittömästi näistä levytyksistä ja radio- ja TV-hommista, niin sitten alkoi kertyä sitten niin kuin enemmän ja siinä 60 kieppeissä vähän
päätä ehkä, niin mulla niin kuin oli sitten semmoinen tilanne, että mun täytyy nyt sitten harkita, mitä mä teen, että jatkaanko mä niin kuin ammattina ja studiomuusikkona nimenomaan. Jaa. Ja sitten jatsmusiikki jäi vähemmällä ilman muuta. Ja se, niin, koska se ei elätä. Ei, se on ihan totta. Anteeksi. Et sitä oli pakko vähän harkita. Tai ei vähän, vaan ihan kunnolla ja mä päädyin kaupalliselle linjalle. Joo, mä en ole koskaan niin kuin vierastanut sitä ajatusta, että miksei musiikki voi olla kaupallista. No, ilman muuta. Ja tuota, kaikkien täytyy elää kuitenkin. Joo, ja tota, silloin sitten vielä se 60-luvun alkupuoli, vuoden 66 kesällä, kesä oli viimeinen niin tämmöinen keikka, tanssikeikka kesä. Silloin mulla oli niin omalla nimellä kvartetti ja Ritva Mustonen, siis vaimoni lauloi. Siinä sitä ennen me oltiin yhdessä Lehtisen Raunon kanssa, se oli niin kuin viimeinen vaihe. Sitten siinä oli välissä oikeastaan Gineonionin jälkeen oli Kai Lindin kanssa, meillä oli partetti. Mm-hmm. Ja sitten sen jälkeen oli Valasteenerkin kanssa myöskin kvartetti plus, sitten Kekkosen Vieno oli siinä laulamassa. Ja sitten oli tämä Lehtisen Raunon bändi, missä Ritva lauloi. Ja sitten tämä oma oli vain yhden kesän. Me oltiin edellisvuonna jo niin kuin periaatteessa lopetettu, että se talvi 65-66 me oltiin pois tanssikeikolta, mutta me oltiin lyöty silloin ohjelmatoimiston kautta siis kesäksi joku parikymmentä keikkaa, että ne me hoidettiin. Joo. Ja sitten jäätiin kotiin ja täytyy sanoa, että se oli kyllä vilpittömän hauska kokemus jäädä lauantaisi kotiin. Eikä tuntunut yhtään hölmöltä, se tuntui hirveän hyvältä. Se oli kuitenkin, se oli aika rankkaa siinä loppuvaiheessa, koska me olin jo päivät studiossa. Niin. Yleensä yhdeksästä hyvinkin pitkään. Joo, ja sitten vielä illat. Joo, iltoja. Ja tehtiin usein keskiviikkojakin ja tällä, että se oli kyllä semmoinen niin kuin siinä mielessä kiva vaihe. Ja se on sitten niin kuin se semmoinen päätoiminen studiomuusikon kausi siitä. Tämä nyt vähän yli 30 vuotta mennyt toistaiseksi. Mm. Tiedä sitten, milloin tulee Yleltä tai jostain teollisuudelta hopeapäinen keppi, vai mikä se on eläke. Kyllä 40 vuodesta pitäisi joku kello tai joku, ei joku. Kultainen kello. Joo, ei ole ikään kultaisia kädenpuristuksia taida olla odotettavissa. Joo, eli edelleen teet näitä. Joo, ehdottomasti. Se on, mulla on eläkkeeseen vielä, siis nämähän on ihan normaaliin eläkeijän puitteisiin, eli 6-5. Joo. Täytyy malttaa, tai täytyy malttaa, vaan on pakko. Silloin vasta alkaa tulla siis semmosia. Eli periaatteessa pari vuotta vielä. Niin, joo, juu, nyt on vielä, joo. Nyt on kyllä ihan totta, mä en tosiaan toukokuusta 2 vuotta. Joo. Ja tota, sitten se on, mä en koskaan hankkinut tämmöstä yrittäjäeläkettä. Mm. Koska tuota, veroviranomainen ei hyväksynyt mua niin kuin yrittäjäksi. Siis vakuutusyhtiöthän yritti, niin heillähän oli hyvin semmoinen, siinä vaiheessa kun se tuli tämä laki, niin se oli hyvin aggressiivinen ote, että se on pakko ottaa. Mm-hmm. No se oli tietysti jo heti punainen vaate, kun joku sanoi, että se on pakko ottaa, niin mä tietenkin sanoin, että voi uskoa semmoista asiaa, että se täytyy selvittää, ja sitten mä selvittelin. Ja se päättyi siihen, niin sanoin, että sitten kun verottaja hyväksyy mut itsenäisenä yrittäjänä, niin sitten mä otan yrittäjäeläkkeen. Mutta verottaja katsoi mut ihan normaaliksi niin kuin tavallaan palkkatyöläiseksi. Niin kuin asia onkin, mä saan jokaista keikasta, sehän on ihan normaali verotettava ollut aina. Niin se jäi siihen, mutta tuota me silloin, se oli just sieltä 60-70-luvulta oli niin kova. Me tehtiin hirveästi semmoinen pienehkö muusikkopiiri, tori ensinnäkin äänilevyä todella tolkuttomasti ja sitten tuota, kaikkia radio, tv ja muuta ohjelmia niin, että me laitettiin siis oikeusteitse Yleisradiolta ja levyyhtiöltä ja muutamilta muilta semmoisilta toistuvilta työnantajilta eläketurva on niin kuin semmoinen, että se meni ihan oikeuteen. Sieltä tuli päätös, jonka perusteella mä tulen saamaan vähän niiltäkin ajoilta tai jonkun verran eläkettä. Että tietysti olisi aika liikuttava tämä
pelkkä kansaneläke kuitenkin on yhtäkkiä. No, ja Tael on nyt sitten vähän. Taelhan lähti, mistä se lähti? En muista, missä vaiheessa se lähti käyntiin, mutta sehän nythän on kaikki mun työn. Sen jälkeen kaikki, mitä mä oon tehnyt, on ollut taelinalaista. Joo. Koska kaikki työt on semmosia, että siinä ei enää ole kysymys siitä, että ees mä kuinka monta päivää kuussa, vaan se on jokainen on yksittäinen. Yksittäinen keikka ja yksi. Joo. Joka on enemmän ja enemmän kyllä työntekijän maksettavana, että ne on aika huimia muuttunut se. Aha. Suhde. Mutta se on, mistä me tähän tultiin? No, ruvettiin puhumaan tästä justiinsa, että sä teit Ylelle niin paljon niitä keikkoja. Joo, ja äänilevyteollisuudelle. Äänilevyteollisuudelle, joo. Mietit se missään vaiheessa, että sä olisit jotain muuta ammattia harkinnut? En sen jälkeen. Mulla tietenkin siinä mielessä, mä esimerkiksi olin siellä Kouvolan Sanomissa aika pitkään. Niin, että sä olit toimittaja. Joo. Toimittajaharjoittelija toki, niin, ehdottomasti tämä tuolla rehellinen, ei se oli hyvin semmoista. No niin, no kyllä, mutta totta kai semmoista niin kuin se on, mutta sitten siinä vaiheessa siellä oli, mä oon suorittanut tuollaisen konelatojan sisäammattipätevyyden siellä just. Aha, joo. Ja sitä mä tein jonkun verran siellä, se niin kuin jotenkin istu sormiin hyvin se laite ja se oli ihan tavallaan hauskakin. Ja sitten se oli ihan eri luokkaa palkkaukseltaan kuin toimittajan, semmoisen nuoren toimittajan palkkaa. Että kyllä mä tein vielä Helsingissä jonkun verran, sillä lailla niin kuin ihan... Niin, että sä et ollut silloin alkuun sitten kuitenkaan ihan täyspäivä. Ei, kyllä mä halusin pitää sen varmuuden, että se oli, tuli vasta siinä nimenomaan Onnin bändin aikaan, siis vähän ennen vuoden 60 siinä vaihteessa, niin siinä tuli niin kuin kysymykseen se, että mä menin jo silloin sinne kirjapainoon, tarvitsi semmoista ei ihan säännöllistä latoja, niin mä menin ja mä sanoin, että tämä tilanne on tämmöinen, että mä käyn täällä just sen verran, kun mä joudan soittamiselta. Mm. Ja me sovittiin se niin, ja se pelasi aika hyvin jonkun aikaa, mutta ei tietysti pitkään sitten soittaminen alkoi tulla pääasiaksi, että mä lopetin. Mutta ei mulla, jos sä nyt ajattelit jotain siis muita tämmösiä, niin kuin, että miksikä isona haluaisi tulla, niin en mä tiedä. Rautatie, risteysasema, Kouvola, totta kai veturin kuljettajat, näähän kaikki oli. Niin, no joo. Ja miksei tietysti, no nää, mitä nyt pikkupoilla on, lentäjät ja muut. No lentäjät mä oon saanut, mä oon harrastanut sitä yli 27 vuotta. Alet vai? Se on meidän, Ritvan kanssa meidän molempien semmonen ainoa musiikin ja muiden taiteiden ulkopuolinen harrastus on hyvin. Onko sulla oikein lenteillä lupakirja? Joo, totta kai. Joo. Molemmilla. Joo. Aha. Kyllä me on tehty sitä ihan, se on hyvin tiiviisti tehtiin vielä ihan tarjottu lentää edelleenkin. Hänellä on voimassa lupakirja, mutta mulla ei nyt tällä hetkellä ole. Ja meillä oli oma konekki aika pitkään ja me on tehty paljon tuollaista. Sitä me harrastettiin ihan vakavasti. Joo, ihan mukava harrastus. Joo, ehdottomasti joo. Joo, mä tiedän, kun mulla on suussa harrastajia. Joo, me on lennetty Euroopassakin jonkun verran. Ja varsinkin mulla oli jossain vaiheessa ihan ansiolentäjän lupakirja. Joo. Ja monimoottori, kelpoutus ja pilvi kaikki. Että sitä teimme paljon. Joo, te olette aika paljon tehneet yhteistyötä sun vaimos kanssa. Joo, totta kai. Joo. Ja lastenmusiikkia varsinkin yhdessä tehty, joo, koska se on hänen alueensa, se musiikkileikkikoulu ja lastenmusiikki. Ja sitten aika paljon me tehtiin yhdessä vaiheessa semmoista, että me kaksistaan oltiin laulu ja kitara, kansanlaulua ja laulelmaa, semmoista, joo, pienimuotoista niin kuin keikkaa me tehtiin sitten, voisi olla aika paljon laiskistuttu ollaan. Ettei enää niin paljon itse. Paljon toi musiikkileikkikoulu ollut siinä kuitenkin. Niin hänellä on oma koulu. On, joo, ollut 30 vuotta ainakin. Joo. Ja sitten teidän tytärkin lauloi. Niin, kyllä. Tuli oikein kuuluisaksi. Ihan totta, joo, kyllä. Ja on itse asiassa sitten hän on Pariisin konservatoriosta valmistunut opera-korrepetiittoriksi, eli
harjoituspianistiksi. Aha. Ihan kovan koulun käynyt pianisti, että se on hyvin taitava siinä. Joo. Että musiikki hänellekin sitten tuli. Elämän uraksi. Joo, vaikka yhdessä vaiheessa oli, hän on käynyt ranskalaisen koulun ja kielet on ollut, että hän puhuu huomattavan monta kieltä. Ja niin hänellä oli yhdessä vaiheessa oli esimerkiksi tuommoinen turkki. Joo. Siellä oli Sveitsissä jossain Genevessä joku turkkikoulu, mihin hän oli kovasti menossa. Kyllä musiikki sitten. Nämä on ihan todella sieltä jostain 5-vuotiaasta soittanut pianoa. Joo. Ja hassua kyllä, niin pelkästään klassista musiikkia. Että hänellä on ihan pelkästään? Ihan pelkästään. Vaikka kuitenkin teenagerina hän kuunteli sen aikuista poppia. Meillä on ihan hyvä semmoinen pop-musiikki, populaarimusiikki, levystö siltä ajalta, että hän kuunteli sitä, mutta ei soittanut. Se on aika hassu homma. No. Se oli ihan siis klassinen koulutus kaikessa siinä musiikissa. Haluatko jotain? No tästä vielä puhutaan, niin kun sä sanoit, että sulla on pari vuotta siihen eläkeikään, ja varmaan teet eläkeiän jälkeenkin. No en tiedä, se riippuu vähän siitä, mikä on tilanne. En tiedä välttämättä. En mä usko, että musta tulee semmoista eläkeläistä, joka kaipaa työtä. Välttämättä. Ei välttämättä, joo. Ei välttämättä. Meillä on yhteisiä kaikenlaisia asioita. Me kestetään toisiamme hyvin. Ja joo. En mä usko ollenkaan, että siinä on ongelmaa. Jos on taloudellisesti mahdollista, niin me saataan hyvinkin jyrkästi lopettaa. Mm. No, en mä tietenkään kitaraa myyky. Totta kai mä harrastan siis niin, musiikkia. Että se on kuitenkin sydämessä. Juu, totta kai, mutta kuitenkin niin kuin semmoinen, en mä usko, että se ei se työn jättäminen ole musta mikään kaukukuva. Niin. Johtuen ehkä siitä, että mä oon todella paljon tehnyt sitä siis tämän 40 vuoden aikana. Mm. Varsinkin alkuvaiheessa. Se oli niin hurja aikaa se 60-luku, kun silloin ruvettiin tekemään äänilevyjä ihan hirveät määrät ja tekijöitä ei ollut kuin muutama. Joo. Niin se oli todella kovaa. Sitä työn määrä oli kova silloin 70-luku molemmat. Ja en minä tiedä, ehkä mulla ei koskaan ollut mitään semmoista kauheata viettiä niin kuin esiintymiseen. Mä oon vaan tykännyt soittaa. Mm. Ja siitä on seurannut se, että sitä tekee julkisesti. Joo. Että en mä tiedä. Se on hauska nähdä sitten. Sitä voi joutua pyörtämään puheensa. Sen näkee sitten pari vuoden päästä. Joo. Okei, mutta sitten vielä tämmöisestä mun tekisi mieli kysyä. Mitä sun mielestä niin kuin palkkaus on ollut tällä alalla? Että onko se ollut kohtuullinen, hyvä, huono? Niin, en mä oikein osaa sanoa, en mä osaa oikeastaan sillä lailla ottaa kantaa, mutta kun mä ajattelen semmosia joitain paria kolmea aikamoista kynnystä, jossa on jouduttu niin kuin ihan työtaistelun myötä nousemaan kuopasta, niitä on ollut, mutta niitä ei ollut kauhean monta tässä. Se oli silloin alkuvaiheessa, varsinkin niin 60-luvulla levytuottaja pystyi tekemään meillä muutamalla, joista harjaantuu sitten hyvin nopeita ja sujuvia, niin he pystyivät tavallaan niin kuin käyttämään hyväksi siinä mielessä, että he voi tuntipalkalla tehdä hirveästi tavaraa, saada valmista kappaleita. Ja siinä tapahtui semmoinen, että se työsysteemi muuttui, mutta palkkaus ei muuttunut, ja silloin tuli semmoinen aikamoinen kähinä siitä ja siinä. Joo, että nyt tämä ei ole ihan oikein. Ei, ja päästin ajan tasalla, ja niitä on. Mä en edes tunne tutkimuksia, miten se on yleisesti ottaen verrattuna mihinkään. Mutta kai se jossain määrin kohtuullista on ainakin ollut, koska ei mulla ole semmoista oloa, että mä oon siinä alipalkattu. Mm. On tullut toimeen. Pystynyt elämään ja kyllä, ei en mä oikein osaa sanoa, mutta se on kyllä hirveän paljon kiinni siitä, kuin työllistetty sä oot. Niin. Sehän siinä on aina ollut se, niin kuin se ongelma tavallaan, että semmoiset, jotka
varsinkin kun ajatellaan tämmöistä jotain äänilevyteollisuuttakin ja kaikkea radio, yleensä tätä kevyttä musiikkia, niin se on siinä musta se tavallaan kavalin kuoppa, että se ei ole läheskään aina siitä muusikon taidosta ja kyvystä kiinni, vaan siitä, että sattuu aina soittimensa olemaan muodissa. Mm. Ja se on musta karua. Siellä hirveän yhdessä vaiheessa monet puhaltajat oli ihan siis toimeentulon kyvyn rajoilla, koska heidän instrumenttinsa ei ollut suositusta ja käytetty kerta kaikkiaan. Vaikka ammattitaito olisi ollut kuinka. Kyllä. Ja no nythän on yksi, josta paljon puhuttiin takavuosina varsinkin, oli tämä siis koneellistuminen. Joo. Musiikin koneellistuminen, se paljon niin kuin luonnon soittimia jätti pois. Että tämä on kyllä semmoinen, niin on turha tässä enää kokuttaa puuta, se on onneksi hienosti mennyt, mutta kitara on aina ollut. Se lähti ihan sieltä kun minäkin, siis mä tarkoitan, että mä satuin oikeaan väliin. Joo. Kitara on ollut koko ajan, niin, ja varsinkin ne alkuvaiheen 6-78-luku, niin kitaroita yleensä studiossa, jos ei muuta, niin niitä oli ainakin pari. Mm. Ja sitten se rytmiryhmä jonkunlainen aina. Joo. Ja silloinhan oli todella, siellä oli isoja jousistoja ja muuta tämmöisiä isoja bändejä 70-luvulla vielä kovasti. Mutta sitten se alkoi pikkuhiljaa muuttua, että siellä monet hyvät instrumentalistit on joutunut niin kuin hakemaan muualta sitä rahaa. En osannut oikein sanoa, mutta ehkä se on kohtuullista ollut siis palkkaa. Joo, palkkaa ja työllisyys sulla on ollut hyvä. Joo, no se on ja sehän on se edellytys, että silloin se tietysti toimii ja sitä silloin niin kuin huomaa. Joo. No mites niin. Tommonen sitten, kun miten sä oot kokenut sen, että joskus aikanaan vaan niin kuin oli, että joo, että eihän se muusikko ole oikein mikään kunnon ammatti, että oot sä niin kuin kokenut sen, että oot sä ollut ihan hyväksytty yhteiskunnassa? Joo, kyllä mä oon, mutta se johtuu kyllä paljon siitä, että mä oon ollut niin näkyvä. Niin. Että se on tää televisioaika ja kaikki. Kyllä, joo, tietenkin. Niin mua on aina sitten katsottu vähän niin kuin taiteilijaa jo. Aivan, se on se. Niin, justi. Että mä oon pikkusen huono sanomaan tuon, mutta muuten siis tuosta nyt voi lukea senkin, kun yleensä puhutaan arvostuksesta, että onko tämä työ tai muusta homma arvostettua, siinä mä oon ollut aina pikkusen niin huono hyväksymään sitä, kun sanotaan, että joo, ei sitä arvosteta tai muuta. Siinä on nimittäin kyllä sitten jo hyvin paljon kiinni siitä arvostuksen kohteesta. Niin. Kyllä se täytyy itse hankkia se arvostus. Ei se. Minusta, siis mä oon nähnyt sen, että mun työtäni on arvostettu ihan pelkästään sen vuoksi, että mulla on ollut sitä niin paljon. Joo. Toisin sanoen. Ja sä oot tehnyt sen ammattitaidolla. Niin, ja silloin sitä mä oon saanut lisää työtä, niin sehän on se suoranainen arvostus. Mm, kyllä. Sitä työtä arvostetaan, koska sillä on käyttöä. Joo. Että se on vähän semmoinen, toi on vaikea homma ja se ei aina oikein, siitä ei aina tule oikeaa kuvaa. Riippuen vähän siitä, kuka tai mikä milloinkin sanoo. Se vaihtelee. Joo. Että ei mulla mitään valittamista, että se on ilman muuta. Kaikki on siinä mielessä kunnossa. Juu. Ei ole traumaja. Ei. No hyvä. Okei. Onko sulla vielä jotain semmoista, mitä haluaisit kertoa? Ei muuta, mutta sen mä kyllä oikeastaan voisin, kun täällä istutaan tässä lähellä Ogeliaa, niin se on ollut musta upea homma. Kun mä ajattelin sitä vaihetta, kun mä rupesin soittamaan, mulla niin. Ei ollut mitään. Siis sen lisäksi, että isä todellakin ihan silloin pienenä opetti mandoliinia vähän soittamaan. Mm-hmm. Totta kai se on ratkaisevaa, mutta sen jälkeen ei mulla ollut mahdollisuuksia saada kitarasoiton opetusta sillä paikkakunnalla. Niin, että siellä ei ollut ketään. Ei, ja sitten mulla ei ollut sitä halua enää. Mä olin jo lähtenyt sille niin kuin jatsmuusikon linjalle tavallaan. Että mä en koulun orkesterin, siis koulussa oli semmoinen klassinen orkesteri, pikkusen viuluja ja tämmöistä, niin kuin usein on. Joo. Ja niin sinne mä en halunnut. Siellä olisi tullut sitten musiikin teoreettista ja muuta opetusta. Joo. Että mä oon joutunut tekemään sen niin kuin kovan tien kautta, eli itse opiskelun avulla kaiken, mitä mä oon tehnyt, ihan sävellystä, sovittamista, kaikkea, mitä mä nyt oon tehnyt myöten. Ja
niin se on musta upeeta, kun tämmönen just oikein kaltainen laite yleensä lähti käyntiin, tämmönen laitos. Ja että se toimii upeasti. Nykyisin sieltä tulee monessa mielessä pitkälle tai hyvällä valmiudella olevia nuoria soittajia. Ja ainoa surkeus on siinä, että onko niille töitä, että se on sitten se ongelma. Joo. Mutta tämä koulutuspuoli kevyen musiikin puolella nimenomaan, sehän on aivan tolkuttomasti muuttunut siellä. On, todella. 40 vuodessa. Joo. Ja se on ihan oikein. Joo, ja sekin se, että Sibikseen on tullut tämä jatslinja. Kyllä, kyllä, joo. Joo, no se oli, mä muistan aikanaan yhdessä vaiheessa, silloin kiireisenä aikana varsinkin, niin mulla on ollut mahdollisuus lähteä Sibikseen opettamaan. Silloin ei ollut kyllä kysymys vielä siis niin kuin kevyen musiikin mandaatista, vaan ihan yleensä. Mutta mä en ole myöskään siihen ryhtynyt koskaan siis opettamaan. Tästä mun pitikin kysyä sulta juuri. Joo, ja se johtuu ihan, mä oon sen aina sanonut myöskin ihan miksi. Se tarkoitti sitä, että mä silloin aikana niin kuin moni kollega tuolta studioilla niin tavattuja yhteistyötä paljon tehtiin semmoisten kollegojen kanssa, joilla oli oppilaita jossain laitoksessa, Tapiolassa tai missä vaan. Ja yksittäisiä oppilaita, ja ne joutui niitä siirtelemään ja peruuttelemaan ja muuta, koska tuli keikka, tuli nauhoitus tai tämmöinen. Niin mä oon sanonut sitä, että mä oon siellä varmasti, mua olisi kiinnostanut sinänsä opettaminen, ei siinä mitään. Se on musta aivan upea homma. Mutta mä oon katsonut sen niin vaativaksi ja vastuulliseksi hommaksi, että sitä ei voi tehdä sivutyönä. Ei, siitä ei tule mitään. Musta se oli jotenkin, se ei niinku toimi silloin, kun sä joudut junailemaan tuommoisen. Sun pitää olla sitten päätoimisesti sitä. Ja silloin sä pystyt antamaan niille oppilaille sen, mitä sä pystyt. Joo. Ja mutta että tosiaankin, että se, silloin siihen pitää lähteä, perehtyä siihen. Ja mutta sitä mä en koskaan tehnyt. Mä oon viihtynyt ja ihan suoraan sanoen tämä on ollut hirveän paljon helpompi tie. Siis tehdä, niin kuin antaa toisten murehtia ja pyrkiä vaan niin kuin toteuttamaan semmoisia asioita. Se on ehdottomasti ollut siis laiskempi. Mutta tässä oli, niin kuin mä sanoisin, se noin asiallisesti se, että mä en ole, mulla ei ole koskaan ollut oppilaita. Joo. Mieluummin olet tehnyt näitä studiokeikkoja. Kyllä, se on sopinut mulle. Ja on ilahduttanut monia. Niin, no toivottavasti tai tietenkin. Joo. Okei, kiitoksia oikein paljon. Kiitos sulle.